Ja kauden avaus Ultra kisa olisi tulossa tuossa 5 viikon päästä Kroatiassa, Istriassa, missä oli viime vuonnakin kisaamassa. Ja nyt olisi sitten uudestaan sinne lähössä. Meillä on tässä viimeistelyt vielä Suomessa. Tässä viimeisen pitkän lenkin, semmoisen 6 tunnin lenkin, missä on sitten jätterillä varmaan reilusti verttiä mukaan. Ja sitten lähdetään Istriaan valmistautumaan kisamestoille. Et siinä tulee 5 viikkoa noin treeniä siellä kisamaastoissa. Ja valmistautuminen on mennyt tähän asti ihan loistavasti, että kunto tuntuu menevän viikkoviikot koko ajan parempaan suuntaan. Ja nyt vielä viimeinen puristus treenien osalta, että siinä pari viikkoa siellä Kroatiassa tein kovaa määrää ja tehojakin reilusti ja sitten pari viikkoa keventelyä ennen kisaa. Mulla on tavoitteena selkeästi parantaa siitä viime vuoden kisasta tuloksesta, että mä olin 5 siellä ja 19 tuntia 40 minuuttia meni, eli nyt mä yritän päästä sinne top 3 ja ainakin se tunti olisi hyvä saada siitä ajasta pois, niin eiköhän sillä saada hyvä tulos. Pysykää mukana seuraavassa matkaa kohti maailman kärkeä.